Chilille, terve! Päivitellään pikkusen lannoitekisan väliaikatietoja. Niin kuin näkyy, tuo mun särmi on tässä takana. Se on muutamilta videoilta tuttu, mutta siis syy miksi minä tuosta särmistä puhun, niin on se, että on siis kotona ja silit on kotona kans. Johtuu ihan siitä, mä niinku aikaisemmilla videoilla on sanonut, että mä vien ne töihin. Sen minä tein. Minä vein ne töihin, mulla oli valot ja kaikki valmiina ja lannoitteet ja muut siinä ja ne kerkesi 2 päivää olla. Ja sitten tuli jollakin paha mieli ja valitti aiheesta. Teki valituksen, niin ei auttanut sitten mulla kuin viiä silit takaisin kotiin. Että silleen. Mutta ei se mitään. Mielessä pahoittajia saa olla. Mutta keksin sitten ihan nerokkaan ratkaisun, millä minä korvaan sitten sen, että en saanut niitä sinne töihin. Jolloin piti sitten ratkaisu kehitellä. Ja niinpä sitten kaivelin tämmöisen parvekekasvihuoneen, johon itse sitten asensin pohjan. Tämä on siis semmoinen seinää vasten laitettava malli, eli tässä ei ollut pohjaa eikä ollut takaseinää, niin ihan sen takia, että tästä tulee ensinnäkin A tukevampi, koska tämä on semmoinen tuulessa hajuava muuten. Ja toisekseen sitten, että mä saan tuonne takaseinän saan laitettua folioon, että se heijastaa paremmin sitten sitä valua takaisin. Ja sehän onnistuu näin. Noin. Nyt on seinät vuorattu voliolla. Siellä on nyt hainan, ettei hyvä olla, kun auringonvalo heijastelee hyvin takaisin. Tämä on tosiaan sinällään mun parveke hyvällä paikalla, että ilta-aurinko paistaa tosi pitkään tänne. Ja jahka nuo ilmat nyt tästä vähän lämpenee. Hello, it's me. Silit tarkenee, niin laitetaan sitten ne tuonne kasvihuoneeseen. Ruukunvaihon tosiaan tekijä. Istuttaa ne tismalleen yhtä syvälle, että säilyis nuo olosuhteet sitten mahdollisimman hyvänä. Nyt ne on tommosissa 11 litran ruukkuissa, jossa on reijät pohjassa. Nyt sitten alkuis vähän kattoo näitä silejä. Niin. Hän on se puutarhan kesä ja hän on se kookoskuitu. Nyt alkaa jo näkymään vielä selkeämpää eroa, jos nyt vähän vastavalloon kuvaan. Saattaa pikkusen pimiä tuo kuva olla, mutta nyt on
aika lailla suorassa tuo, eli näkyy, että selkeästi korkeampi tämä puutarhan kesällä kasvanut on. Koukoskuitulannoitteella, niin tämä ehkä, olisiko se aavistukseen enämpi haarottunut? Tokihan tuokin on nyt tuolta latvasta, nyt tuo puutarhan kesällä kasvanut on haarottunut, mutta ihan selkeästi on korkeampi tuo. Niin kuin äsken sanoin, mä joutuin tuomaan ne kotiin ja mulla ei nyt täällä ollut mahdollisuutta niille mitään ikkunavalua kummempaa laittaa. Niin kuin näkyy, niin pikkusen on joutunut tuo puutarhan kesä kärsimään siitä. Se on aavistuksen liian korkea verrattuna siihen, kuinka tuuhia se on. Elikkä se on venynyt vähän pituutta ja nimenomaan vähäinen valo tekee sen, että niistä tulee tommosia hujoppeja. Sinällään ei, testiin ei vaikuta, koska nämä edelleenkin kasvaa vierekkäin, niin nämä on sitten ihan tosiaan yhtä lailla vierekkäin. Olosuhteet on täysin samat, niin itse tähän lannoitetestiin se ei vaikuta, mutta itseä vähän pikkusen harmittaa, että nyt tuo meni vähän hankalaksi tuo kasvu, että se liian vähällä valolla kasvaa. Mutta niin kuin äsken sanoin, niin mulla on siihen ratkaisu nytten, mikä toivottavasti on hyvä, mutta vaikka ne nyt varsinkin tuo puutarhan kesällä kasvanut on tuommoinen pikkusen hujoppi, niin eiköhän tuo mene, kun se pääsee tuonne parvekkeelle suoraan auringonvalloon, niin se saa niin paljon valoa sitten, että pitäisi tuuheutua ja ehkä sitä pitää sitten pikkusen leikkua. Mutta pitää katsoa sitten, että pyrii sitten samassa suhteessa leikkomaan myös tuota koukoskuidussa kasvanutta. Eikä siinä. Tilaa minun kanava, jos et ole vielä tilannut. Paina sitä tykkäysnappia. Näin ne ainakin toiset YouTubettajat käskee aina videon lopuksi tehdä, niin sanotaan nyt itsekin. Minä olen Chilile ja ei se polta pahasti.